No niin, iso Vespa tässä, niin kuin aina, on 7. päivä sunnuntai. Ja eilinen paasto meni ihan okosti. Jossain vaiheessa tuli aika heikot ja huonot olot. Kehossa oli vaikea olla. Niin mä keitin sitten sitruunamelissa teetä siihen vesipaaston lisäksi, niin se jotenkin helpotti. Sitten taisin ottaa kirsikkamehu silleen, että suu vähän kostuu, eli ehkä 2 senttilitraa. Ja joo, se sitten helpotti ja menin sitten aikaisemmin nukkumaan, että mulla on nyt ollut sellaista rytmiä, että mä valvoin johonkin 4 tai 6 asti aamu. Niin meninkin 12 yöllä sitten nukkumaan. Ja sitten tai tein sitä jotain meditaatiota ja kuuntelin vaan sillä, eli tehnyt virallista meditaatioa, mutta silleen rentoutui kuitenkin. Ja sitten nukahdin siinä jossain vaiheessa, varmaan siinä 12 paikalla. Ja nukuin sitten pari tuntia, sit kun mä heräsin, oli todella vaikea olla vieläkin jotenkin kehossa. Ja sitä vaikea kuvailla sitä fiilistä, kun ei tavallaan satu mikään paikka, mutta on epämiellyttävä fiilis siinä kehossa, on semmoinen. Mä en tiedä, onko siinä mitään sanaa edes. On vaan vaikea olla jotenkin. Tuntuu semmoista epämiellyttävää, semmoista niinku. Raskas fiilis ehkä. Ehkä jonkinlainen raskas fiilis semmoinen. Että ei semmoista lihaskipuilua ei ollut, mutta jossain niinku vatsan ja täällä niinku, tässä mä kuvailen sen. Vatsan ja täällä alueella jotenkin on semmoinen niinku jännä fiilis. Ja sit mä niinku mietin myös, että onko jotain henkistä. Onko siellä jotain niitä traumoja tai juttuja, mitä on niin kuin ajatusketjuja ja muita, mitä on ottanut itsensä? Onko siellä se, niin kuin, onko se tunne se epäluottamus tai huono itsetunto tai jotain? Et kun mä kuuntelin sitä fiilistä ja nimensin niitä juttuja, niin sieltä tuli sellainen, niin kuin, että en ole hyvä. Ja tämmöisiä esimerkiksi. Että niin kuin jotain jostain jääneitä tunneblokkeja. Mielenkiintoista. Eli 3 päivää vesipaastoa takana, sitten 1 päivä mehupaastoa, ja sitten mä mietin, että oliko se eka päivä sitä ennen vielä mehupaasto, mutta se taisi olla silleen, että mä en muista. Taisin syödä silloin 1 pizzaslicen, ja se oli niinku semmoinen vähän löysä päivä, että ei maistunut mikään. Tavallaan sekin oli paasto sitten. No jos se laskee, ehkä se oli, niin sit saa ehkä 1,5 pistettä sitten. Eli 1,5 päivää mehupaastoa, ja sitten 3 päivää vesipaastoa. Ja nyt on kello 17. Ja mä oon tässä nyt vakavasti tänään sunnuntaina miettinyt sitten, että mä varmaan lopettelen tätä paastoa. Nämä olot ei enää ollut mukavat. Sitten tossa ei saanut oikein untakaan, kun heräilin, niin oli niin vaikea olla siinä kehossa. Ja jotenkin yleensä nois luulis, että kun vaikka on sairaana tai muuta, niin uni tulee paljon paremmin. Mutta nyt siihenkin oli vaikea päästä siihen unitilaan, koska se tunne oli, se viesti jotain vahvasti. Ja sit mä en oikein saanut vielä täysin kiinni, mitä se oli, että oliko se varmaan noita juttuja, mitä mä kävin äsken läpi, mutta niin kuin en saanut niin kuin purettua niitä silleen vielä. Tuohon pitäisi ehkä joku meditaatio sitten keskittyä siihen. Mutta nyt kun kello on jotain 17, niin vahvasti olen miettimässä sitä meditaation keskeytystä. Tuollahan joku sitten sanoi silloin aikaisemmin, että 3 päivää on se optimaalinen. Tämä nyt on mennyt vähän pitemmäksi, kun tuossa oli sitä mehupaastoa ja muuta. Mutta, ja nyt on niinku yli 1,5 päivää tätä päivää menty jo. Eli on niinku periaatteessa 3,5 päivää vesipaastoa ja sitten 1,5 päivää mehupaastoa. Tavallaan se on niinku 5 päivää, mitä se nyt halukaan laskee. Mutta otin tuossa sitten kirsikkamehua aamulla silleen vähän reilummin, ehkä desin verran, koska fiilis oli silleen, että mä en niinku pysy pystyssä tai jotain silleen aika raskas. Ja sitten otin palasen inkivääriä, söin sen. Ja sitten mietin, että tuolla olisi kolesaavia, että otanko mä sitä, mutta sitten se ei jotenkin ei maistunut. Mä söin 1 taatelin.
Mut siinä oli sitten aika sokerina, että se ei maistunut enempää, se yksi meni siinä. Et mä oon niinku miettinyt, että jos mä katkaisen tämän, että hyödyks mä tästä enää mitään. Tavallaan se sitten hieno näyttää, että pystyy vetämään pitempään. Ja vielä ei ole tullut mitään niin kehoeuforia, kun jotkut sanoo, että tästä tulee sitten, kun vetää 5 päivää tai jotain, niin sitten tulee se kehoeuforia tai joku tämmöinen. Niin tota, ei ainakaan muu tullut siinä 5 päivän vesipaastolla, mikä mulla joskus oli. Oliko se 4 vai 5 päivää? Kuitenkin joskus mulla oli semmoinen vesipaasto, mikä oli 4 päivää tai 5 päivää, niin anyways, niin ei siinä ainakaan tullut. Ja tota, se meni jotenkin helpommin kyllä se. Se on jännä, että miksi nyt sitten. Mä en tiedä, miksi nyt meni vaikeammin. Silloin mä ehkä nukuin kyllä paljon enemmän, että se niinku... Nyt mulla on ollut paljon virikkeitä, mä oon käynyt ulkona kävelemässä ja oon käynyt postissa ja oon käynyt sittarissa ja niin edespäin. Ja nyt kävin hakemassa kotipizzan pizzan. Mä ajattelin, että mä ehkä tuolla sitten lopettelen tätä paastoa. Siinä oli siinä, tota, tai reskusovelluksessa tuli, että okei, nyt on jauhelia ja pizza 7,80. Sitten mun piti tsekata, että onko se nautaa vai possuu. Ja se oli onneksi nautaa, niin mä sitten tilasin tuon, kävin hakea sieltä. Joo, mutta tavallaan se kävely oli sitten taas, no se oli vähän semmoista kyllä, siinä huomasta vähän väsynyt, mutta kyllä se jotenkin freshimpää oli sitten, kun tämä niinku istuminen käytännössä. Tai tämmöinen toiskoneella muuta. Tavallaan sitten saa jonkinlaista energiaa sitten liikunnasta. Se on jännä, niin että pystyisikö tätä jatkaa vielä, jos vähän liikkuisikin enemmän ja jotenkin tota, ottaisi enemmän näistä kehon fiiliksistä. Ehkä se on jotenkin siinä, ehkä tässä on jotain jumittunut energiaa tässä kehossa. Että täytyisi enemmän olla liikuntaa. Ehkä se on se, mitä viesti sitten tuossa, niin kuin viestittiin myös. Nyt mä vähän kaivailen, että se on pizza vai en. Tästähän voisi niinku jatkaa, että tuosta niinku kirsikkamehusta rupeaa niinku nuo energiat tulee nyt ja sit inkivääristä ja sit yhdessä taatelistakin. Tämä voisi niinku tavallaan jatkaa näillä energioilla sitten. Että lähdenkö mä nousuun vai vedäks mä vielä alaspäin niinku tässä. Että se on nyt se tekkapoi tässä. Mä en tiedä, pystyykö mä tämän videon aikana nyt päättää sitä. Mä kuvaan sit uuden pätkän, missä mä kerron, miten meni, että syönkö pizza vai en. Ja aion tää rehellisesti tosiaan kuvata, en sitten feikkaa mitään, että onnistuu projektissa tai muuta, että jos mä feilaan, niin sitten tota mä feilaan. Ja tuun kertoa sen kyllä, että miten meni, että porukka saa vähän fiilistä siitä, miten asiat voi mennä ja mitä haasteita on ja niin edespäin. Että aina ei tietystikään mene putkeen, että saattaa olla joku tavoite ja se ei aina onnistu täysin. Mutta kyllä mä oon tyytyväinen siinä, että mä oon ainakin saanut puhdistettua mun kehoa nyt ja tota, restartoituu. Tuo suklaahivo lähti samalla pois ja niin edespäin. Niin tota, no suklaat tekee kyllä vieläkin mieli, mutta että sitä tulee vähemmissä määrin nyt sitten syötyy. Niin tota, tälleen. Niin ja tota, tässä Katin kirjassa Janne Laakso myös kirjoittaa tässä Projekti Planeetta Maa. Niin tässä mä oon päässyt sivulle 109 ja tässä tulee seuraavaksi kerrotaan noista akasista aikakirjoista. Muun muassa eri elämänmuodoista ja sakroista. Aika mielenkiintoinen luku tulee ole toi. Ja tota, no ja akasista aikakirjat on aika mielenkiintoisia. Mä oon joskus kuullut ton termin ja on sitä silloin 2010-2012 aikoina niin kun olin todella kiinnostunut noista eri teemoista ja muista ja eli sehän kertoo siitä, että on semmoinen elämien kirjasto olemassa niin kuin käsittääkseni niin kuin energiteettinen juttu, jossa meidän kaikki elämät on tulevat ja menneet ja kaikki. Kaikki mitä on olemassa on siellä. Ja sieltä voi käydä tutkimassa entisiä elämiä esimerkiksi. Se ei ole fyysinen kirjasto, mutta se on niin kuin symboli sillä, että se on kirjasto, että sä voit sieltä ottaa se oma nime-elämän kirjan. Mutta se on se, että periaatteessa voisit niin kuin käydä sen läpi sillä simulaatiossa, sen viime elämä, että sä näkisit se vaikka, tai kokisitkin, jos haluaisit, niin siellä pystyy sitten, sinne pystyy sitten esimerkiksi hyvässä meditaatiotilassa tai transsissa tai hypnoosissa pääsemään. Ja tota, siellä on paljon käyty, moni ihminen on käyty. Dolores Cannonin asiakkaat on varmaan aika paljon myös siellä käynyt, kun hän teki niitä semmoisia syvä hypnooseja.
missä päästään siihen hypnoosiin kuin syvimpään tilaan, missä ne pystyy kertoa entisiä elämiä, ne pystyy kertoa tulevaisuudesta, ne pystyy kertoa kaiken maailman avaruusjutuista ja muista, kun ne yleensä sieltä tuli suoraan yhteydet sitten päälle. Ja sillähän oli satoja, ellei jopa tuhansia asiakkaita. Ja se on jännä, kun kaikilta sitten tuli yhtäkkiä, ne rupesi kertoa jostain olennoista ja muista ja tällä. Ja sitten hän oli kuullut niin kuin samoista olennoista joltain muilta asiakkailta ja noilta asiakkailta ja näiltä asiakkailta. Ja ne kertoi samoista jutuista ja ne liittyy sitten taas yhteen ja lisäsi sitä tarinaa. Niin eihän nyt ihminen rupea niin kuin hypnoosissa vaan keksiä asioita. Jos keksisi, niin nehän olisi ihan randomia juttuja. Mutta se, että ne puhui samoista asioista, niin on tietty teema ja niin edespäin, niin se on kyllä aika mielenkiintoista. Mutta joo, mä ehkä juon tuota kirsikkamiehua tässä vähän ja mietin tosiaan tätä päivän teemaa sitten tässä, että lähdetäänkö pizzaa vai ei. Toi kyllä pitäisi, jos se lämpimä haluaa syödä, niin pitäisi kohta syödä kyllä. Moro. Mä päätin nyt, että lähtee toi pizzamaisteluun. Mä oon saanut tästä kaiken irti, mitä mä oon tarvinnut. Ja onhan se mahdollisuus tulevaisuudessa vetää sitten vaikka pitempään. Tämä oli hyvä tämmöinen kokeilu samalla tässä ja ehkä te laitatte paremmaksi. Ja tämä ei ollut mulle mitenkään semmoinen, tai oli vähän silleen, että mitenköhän muut ajattelee, että miten mä onnistun tässä ja muuta, mutta kyllä tässä kannattaa mennä ihan oman fiiliksen mukaan. Eikä liikaa miettiä, mitä muut ajattelee, tai lähtee semmoiselle vertailukilpailumoodille liikaa, koska se ei ole ihmiselle hyväksi. Ja kotipizzan jauheille ihan pizza lähtee nyt maisteluun. Nauraliha. Ihana. Kiitos naudalle. Kiitos pizzan tekijälle. Kiitos naudan murhaneelle valitettavasti, mutta kiitos. Tämä ei muuten olisi tässä. Ja nauta on kiitetty myös. Kiitos naudan kasvattajalle. Toivottavasti hyvät olot ovat olleet siellä. Kiitos tälle maulle, mikä tässä on. Kiitos kaikille kuulettajille, mitkä on kuulettanut näitä edestakaisin tuotteita. Siis nautaa ja kiitos teurastajalle ja lihan käsittelijälle ja kaikille. Kiitos juustolehmille ja juuston tekijälle. Kiitos vehnänviljelijälle. Ja kiitos mausta. Kiitos tekstuurista. Että voi näin simppeli olla hyvä. VRSQ-sovelluksen kautta alennuksessa oli tämä on 7,25 € täytä. Siellä on normaalisti 11 € täytäntä. Noin 3 € säästö. Hyvä on. Tietenkäs vähän nyt kylmänä tossa, kun mä en ihan heti sitä vetänyt, mutta kävin tsekkaa sähköpostit ja kuuntelin vähän musiikkia. Eilen oli Zoomissa sitten kutsui sinne kaikki Sufab-ryhmän jäsenet paikalle, että saa tulla sitten ketä tahansa kertoa mielipidettä siitä, että mitä sitä ryhmää voisi kehittää. Ei sinne tullut sitten kuin mun lisäksi yksi mode, kiitos siitä, ja yksi muu tyyppi. Ei ole muistaakseni. Kiitos, ei ole. Ja meillä oli 300 kyllä mielenkiintoista keskustelua, kerrottiin vähän omista kokemuksista ja muista. Hienoa, miten tässä täällä palvelu tapahtuu asioita, mitä kaikkea ei ymmärrä eikä hyväksy vieläkään. Mut siistä juttuja. Mua kiinnostaa todella paljon ruumista irtautumisia, alien kokemuksia, kaikki. Ja katsoin tuossa YouTubesta RTVn kanavalta Terhi Anssonin haastattelun. Terhi on todella hyvän sydäminen
hieno ihminen. Hänellä on todella paljon kontakteja ollut, tapauksia. Hänet on usean vuoden ajan, muutaman vuoden ajan siepattu, viety aluksiin. Se on ollut vähän rankkojakin kokemuksia siinä. On otettu DNAta sekä munasoluja muun muassa. Hän on entisessä elämässä tehnyt lupaukset hänen kehoansa sitten käyttää niin hybridilapsiin, mikä on vieläkin tapu jollekin. Muun muassa mulle. Mutta mä uskon Terhin juttuja, mutta jos puhutaan mun jutusta, niin se on vähän mulle tapuja. Mä oon sitkin joskus käyttänyt, mutta ei ole tarve puhua siitä enemmän. Mutta on samassa projekteissa. Että vähän herkäksi kyllä. Ja että varmaan mistä puhun. Mä sanoin, että mä en ole koskaan ollut sellainen kauhean lapsi-ihminen, että mä olisin niinku halunnut omia lapsia tällä maapallolla. Se ei ole vaan tuntunut omalta. Mut sit kun näkee omia lapsia, niin se on vähän eri juttu. Jos sä aluksi. Niin kyllä se kontakti tulee. Ja kyllä sitä tietysti välillä kyseenalaistaa, mitä jos nääkin unia tai jotain. Sehän niillä on tarkoituksena. Ne kokemukset yleensä, missä näytetään niitä, niin ne tapahtuu sitten unen aikana astraalitasolla. Koska silloin ihmisen on helpompi hyväksyä, se ei vaikuta liikaa se elämään. Tiedätkö, kun sun puolet aivosti ja ajattelee, että se oli unta. Puolet tietää, että se ei ollut unta. Tällä tavalla se menee. Sitten se pystyy tavallaan hyväksyä, ettei tarvitse itkeä joka päivä siitä, että on tuolla lapsi yksi jossain aluksella. Ketkä niitä hoitaa, miten siellä hommat menee. Crazy juttuja aina on. Sitten kun ihmisellä avautuu se taso, niin rupeaa ymmärtää juttuja enemmän, niin nämä crazy jutut tulee aika normaaleiksi. Varsinkin jos niitä omakohtaisia kokemuksia tulee, niin niitä onkin vähän vaikeammin kumota. Mutta yleensä ne on, että unitasolta siinä tämä astraalitaso on, niin siellä on sitten tietysti nämä näytteet kohtataan ja se pitää olla fyysisellä. Mutta mulle ei ollut ainakaan kivulias prosessi se juttu. Silloin on ihan tietoisessa herjalla tilassa ja muassa sängyssänäkin vielä, että mä en tiedä mikä laji sen hois. Tai muuta, mutta se oli aika, jos kuuntelee noita abduktiojuttuja ja muita, niin siellä on aika niinku kylmätunteisiin ollut noin great ja muuta. Ja aika, saattaa olla kivuliaatkin prosesseja, niin joko ne on kehittynyt tai sitten oli jotain eri lajia, mutta mä oon sit jollain videolla kertonut, mä en sitä nyt käydä siellä vähän tapu taas vieläkin. Mullakin on tapuja. Mutta niin. Mä kyllä tiedän, että jos musta haluaa hybridilapsia tehdä, niin miten sitä sitten. En ole ollut sukupuoliyhteydessä mihinkään, että olisi sillä tavalla, mutta se pitää saada se liikkumaan se sperma sieltä. Ja niin siinä oli aika jännä prosessi muuten se. Mä oon kyllä nyt videolla kertonut sen kyllä. Näköjään mä kuitenkin koko ajan avaan sitä kirjekuorta lisää tuohon. Mutta joo. Mä en tiedä, miksi tämä meni tähän, mutta joo, nämä avaruusjutut aina kiinnostaa. Jos teitä kiinnostaa se Terhi-video kokonaisuudessaan, niin käykää ihmeessä katsomassa, se löytyy RTVn kanavalta. Ja siinä Sadokamera on tehnyt taas hienon haastattelutyön siinä ja osaa kysyä oikeat kysymykset ja siinä on hyvä semmoinen flowi siinä videolla. Kiitokset sinne. Vaikka ei hänen kanssaan kaikista olekaan samaa mieltä, niin arvostan hänen työtä ja kaikkea. Vähän on erimielisyyksiä, jonkun mielestä tämä on feikki ja mun mielestä se taas ei ole feikki, niin se on vähän vaikea sitten lähteä siihen, mutta kyllä täällä, sen mä sanoin vaan, että jos hän nyt tätä videoa katsoo, niin koitan nyt puolustaa tässä omaa näkökulmaani, mutta
Kyllä täällä ihmiset ovat eri tavoin yhteydessä. Kaikki ei ole samalla tavalla yhteydessä. Jotkut on siellä netin kautta yhteydessä. Ja sitten kuitenkin kun on satoja videoita tehty, niin voisi ajatella, että ne on vaan keksittyjä. Mutta siellä on ihan teknologista informaatiota. Siellä on niinku informaatio planeetoista, lajeista, kaikkea sellaista, että niinku pitäisi olla todella laaja tietotaso, että pystyy sen sitä keksimään. Ja niin edespäin, mutta en mä nyt lähde tää mikään väittelylinna tässä. Lähden nyt puolustamaan oman näkökulman vähän, mutta joo. Ajattako... Rupee energia kiertää kihossa. Tuntuu hyvältä. Lähti palasoitua, normalisoitumaan. Tuntuu vatsassa, että siellä on täytettä ja sit lähtee niinku nousee. Mä mietin tätä verenkiertoa, kun se on niinku, kun mä oon nähnyt verisuonista kuvia muuta tossa, että miten helvetissä toimii, anteeksi mä oon kielikäyttöön, mutta miten se toimii, kun se on verenkierto? Et jos mulla menee sormiin veri, niin miten se tulee sieltä takaisin? Kun siinä näkyy vaan semmoset, niinku, että ne menis yhteen, en mä usko, että se menee niinku näin ja näin. Koska, vai onko sille, että sydän pumppaa ja imee sit samalla vai? Mun mielestä ei. Vai onko se sille, että ne verisuonet menee sit luuppina sieltä? Kertokaa mulle, mä en nimittäin tiedä. Minäkään kaikista tiedä, eikä kuulukaan kenenkään kaikista kaikkea tietää. Ja mun mielestä se on naurettavaa, että tuolla jossain... No Sunfabrimessäkin on nauriskeltu jollekin, kun joku laittaa ihan normaali sitä valopiralleista. Ne on mielenkiintoinen ilmiö. Ja sit hän oli ottanut sitä kuvaa ja kysyi, mitä tämä on. Sit porukka naureskelee niinku, että se on itse asiassa selvyys tai jotain. No rupeepa virkkoa sukkia. Et varmaan ekalla kerralla onnistuu. Ilman ohjeita, apua, että miten se tehdään. Jos jollekin valopilari on uusi, se on kuitenkin aika harvinainen. Sitä ehkä kerran parin vuoden välein on tullut jotain siitä jossain jotain lähes. Ei sitä kaikki ole huomannut. Niin se, että jos se on jollekin uusi ilmiö, niin ei tarvitse lähteä ilkkumaan siitä. Että tämä on mun mielestä kaikista ärsyttävintä, että ihmiset aliarvioi tai yliarvioi niin paljon ihmisiä, tai mikä sana onkaan tossa, mutta se, että niinku... Että kaikki olisi samanlaisia kuin itse, mikä on aivan naurettava mun mielestä. Kaikki olisi sama tieto kuin itse. Ehkä se on jotain traumapohjasta, että itselle on naureskeltu, niin on sitten siitä saanut semmoisen opin. Isä tai äiti on naureskellut omille ideoille tai jollekin jutuille, tai parhaat kaverit tai jotain ilkkunut. Ja sitten kun sitä traumaa ei ole käsitelty, se on jäänyt itseensä, sitä aina siirrellään sitten muille, mutta kun se ei siirry siitä pois. Siirtyy hetkeksi, tulee hetkellinen hyvä olo, että pääsinpä sanoa tolle. Mutta se ei koskaan lähde pois. Vaan sitten se vaan kasvaa siellä siinä toiminnalla. Se kasvaa. Aluksi se helpottaa, mutta sitten myöhemmin se sama juttu, mikä sä heitit sille, niin tulee takaisin niin kuin kaksinkertaisena. Ja sitten sä ehkä teet sitä toimintaa vielä isommin, tai no prosentit en tiedä. Mutta kuitenkin se liikkuu ja se kasvaa. Niin paljon, että jossain vaiheessa on pakko kohdata, että mikä tämä energia itsessään on. Okei, mulla on häpeä, mulla on naurunalaisuuden tunne. Se pitää sitten käydä läpi. Mulla on niitä Raman työskentelyvideoita mun kanavalla, niitä voi käyttää ohjana siihen. Mutta joo, tämmöinen projekti mun mielestä ihan hyvin 3,5 päivää tai vähän enemmänkin, jos laskee tunteja kuin kello. Joku kello... No nyt otin tuon pizzaa, niin kello on 17.57, eli 18 tuntia tätä vuorokautta kuitenkin. Mutta sanotaan 3,5 päivää vesipaastoa ja sitten sitä mehupaastoa nyt sitten 1,5 päivää, tai mitä se nyt laskee, joka on vittu, kun ottaa vaikea. Ei mun tarvitse niin tarkkaan sanoa, ihan sama. 9000 minuuttia, that's it. Otan tuollaista. Joo, niin on ihan tyytyväinen tähän tulokseen kyllä. Mä tein sen, mitä mun pääsin kuitenkin ylittää itteni tuossa vähän pitempään. Eilen oli todella paljon niinku cravingsia ja sellainen, että tätä on nyt pakko saada, tätä pakko saada. Ja sitten mä otin vaan vähän kirsikkamehua siinä sitten. Ja tälleen, niin kyllä mä mun mielestä ylitin itteni tässä tietyllä tavalla, mutta se, että ensi kerralla ehkä teen eri tavalla. Ja sitten, jos sä sanottu, että jos on paasto, niin ei kannata kertoa siitä. No sen takia mä tein jälkeenpäin nämä videot. Mutta kyllä mä sitten Facebookiin tein yhden päivityksen, että kaverit tietää ja tälleen, ja otin sitten kommentoinnin pois päältä, koska mä en halunnut siihen mitään vinkkiä kommentoida, koska se ahdistaa mua, että
että joku aloittaa paasto tai on paasto menossa ja sitten sit porukka rupeaa kommentoimaan, että tee näin, älä tee näin. Koska jokaisella on oma keho omat fiilikset. Ja se tuntuu todella raskalta, kun on se paasto päällä, että tulee tommosia niin siihen liittyviä juttuja. Niin joo. Niin joku on sitten sanonut, kuulemma Jeesus sanoi, jossain raamatussa lukee, että sit paastosta ei saisi kertoa. Mutta siinä varmaan niinku tarkoittaa sitä, että sille ei niinku kuulu boostailla, vaan se tehdään itseään niinku varten. Ja mä tein tämän boostailun takia. Tai mä tein itseni varten, mutta samalla sitten mä voin jakaa ihmisille ja niinku kertoa, että nyt mä oon onnistunut jossain. Että kattokaa, mä oon se hieno ihminen nyt, kun mä oon todella hienosti onnistunut 3,5 päivää vesipaastoon. Kyllä se oli. Mä täytyy myöntää, että sitä oli vähän taustalla, että sellaista näyttämisen halua myös oli siellä, kyllä. Mutta mä tiesin, että tässä on fyysiset hyvät puolet ja henkisesti hieno prosessi ja muuta. Mutta se, että ehkä se on hyvä sit myös, että sitä voi tehdä myös siltä, että ei kerro kenellekään. Tai tekee jonkun ilmoituksen kaverille, että nyt on paasto, että teidän hirveästi kysellä tai muuta. Mutta ei sillä yleisesti niin kuin sitä laita mihinkään. Koska ehkä sekin vaikuttaa. Kyllä mulla oli koko ajan tuossa taustalla, mitä muuta ajattelee, Niin, että se on niin kuin henkinen blokki sekin. Sitten kun sitä yksin tekee, niin ei ole mikään vaikuttamassa muuta kuin sinä itse. Ja itsehän tässä olen myös mennyt omissa energioissa tässä, mutta se on vaan se, ehkä se on se paino, mikä tuolla oli. Ehkä se oli just se oletus, mitä muuta ajattelee. Siinä on jotain työstettävää vielä, mutta ihan tyytyväinen on. En mä tiedä, jaksaks mä nyt, pitäisikö jatkaa paastoa, vaan nyt yhden slicein sen pizzaa. Se on aika jännä, että vähän tulee vähän boostia ja sitten taas pari päivää paastoon. En mä tiedä, menisi aika hulluksi. En ole niin trickster-fooli-meiningeissä kuin joskus on ollut. Että sehän oli mun tarotkortti, sehän oli mun niinku... Sehän tarotkortissa se ensimmäinen kortti muistaakseni, että siitä se lähtee niinku se on fuulin matka. Se koko tarotkorttien niinku pääjuttu, sitten se loppuu sinne. Mä en muista mihin se loppuu, mut... Varmaan niinku yksiöyteen tai jotain, mut siinä ei ole semmoista korttia kuin yksiöys, mut kuitenkin. Niin siellä oli vielä pari kippeä siinä fuuli-moodissa aika paljonkin ja sitten no sitä aika paljon menetä eteenpäin, kun varmaan noin kännällyt oli sitä kyllä aika paljon myös. Toi, että on ihana fiilis, kun viime kuun lopussa taas joi. Mä oon näköjään, että on aina täällä, että kerran kuussa on nyt aika lailla se, mitä mä ajattelin, niin meni se tavoite on pysynyt siinä just, että kerran kuussa. Yleensä se on ollut kuukauden lopussa aina. Ja niin, ehkä mä sit vähän siitäkin juovista, että... Tai ehkä se välillä, että on joku päivä, että juo sen 2 tai 3 siideriä. Niin mun mielestä se oli hyvä. Kun mä oon semmosiakin välillä sit kyllä tehnyt tossa. Että on silleen, että on ryypätty niinku... Tai ryypätty juotu silleen niinku normisti aina, että juo sen jotain annoksia, tiedätkö se silleen 7-8 tai jotain silleen kuitenkin kohtuullisesti. Mut silleen, että se on niinku se juomispäivä. Ja sitten on saattanut, no viime kuussa oli semmoinen yksi ilta, kun mä menin sitten näkemään frendejä joksi, kun oli kello 2 tai jotain. Niin mä join sitten 2 siideriä. Mä join siellä ekas parissa, missä me oltiin kavereiden kanssa yhden siiderin. Ja sitten mä menin, porukka lähti jakautua vähän eri paareihin, osa lähti kotiin. Niin mä lähdin sitten siitä omaan paariin, mihin muut ei sitten halunnut tulla toimistoon, koska siellä on sitten frendejä. Tai niin kuin siellä on tuttuja paljon, mä tiesin, että siellä voin sitten vähän jutella myös. Muidenkin kanssa, niin menin sitten sinne ja olin siellä sitten vielä siitä, niin se oli ihan kiva. Ja se oli vielä se päivä, kun olin sober partit, että mä olin tanssinut siihen 2 asti sieltä, koska ne alkoi, oliko se 5 vai 7. Se on varmaan 7 tuntia tanssimista, mutta ehkä mä tanssin siitä ajasta 5 tuntia, kun siellä oli myös pysty sohville istuskelemaan ja juttelemaan. Ihanaa, kun noit on, mutta harvemmin ne on vaan niin kuin kerran 2 kuukaudessa. Tommosia, mutta sitten on joku, täällä on joku toinen kuin consciousness dance juttu, mikä sitten on varmaan... Kestää varmaan vaan 2 tuntia tai jotain, mikä olisikin aina perjantai sitten. Ja katsoa vähän sitä menikin, mä en ole siihen tutustunut, mutta toi sober party on myös todella mukava. Oli hyvin järjestetty jo kaikkea. Paitsi ensi kerralla on esiintyjät vähän näkyvämmäksi, kiitos. Mutta joo, se oli ihan homma kanssa ja niin, sen jälkeen sitten näin frendejä ja kävin juomaan sen 2.
Toikin menee ihan hyvin. Mun mielestä se on mukava. Ei tullut mitään krapuloja sen jälkeen, ei mitään niin kuin negatiivista efektiä. Että tuollaisen joskus silloin tällöin, niin sen annan kyllä itselleni. Ja nyt kun tässä tulee kevät-kesä, että on sellaisia ilmoja, että pystyy ulkona olemaan. Mä järjestän ison UFO-miitin, mihin saa kaikki tulla. SGL-jäsenet tietysti mä toivotan tervetulleeksi, siellä lähdetään erikseen sähköpostit jokaiselle. Sitten SGL-sähköpostilistalla olevat, eli mitkä on myös sitten lukeva artikkeli, mitkä ei ole maksavia jäseniä, heille myös. Sufobin porukoille lähetän, kaikki mahdollisiin suuntiin lähetän henkisiin ryhmiin, että tervetuloa UFOilumiittiin. Avoin henkinen miitti. Ei maks mitään. Ja se tulee ole Turun puistossa jossain sitten. Ei maksa mitään. Mutta ota itsellesi jotain syötävää. Pidetään nyttikestit. Jokainen ostaa vaikka 5 €. Haluaa enemmänkin ostaa. Jos haluaa enemmänkin ostaa, saa ostaa. Mutta noin 5 € vaikka jotain. Jos joku tuo vaikka 5 banaania. Joku tuo keksejä yhden paketin. Sitä, kun kaikilla on jotain, niin kaikki saa vähän jotain. Ne on todella hienoa tämmöiset nyttikestit. Tuntuu, että sitä ruokaa paljon enemmän silloin, mikä on mielenkiintoista. Että se on vähän se, kun Jeesus jakoi sitä yhtä kalaa niin kuin sadoilla ihmisille. Niin tuommoiset nyttikestit on samanlaiset. Oikeasti se ruoan määrä, se niin kuin sit siitä jää oikeasti yli, mikä on mielenkiintoista. No okei, jos sä osat 5 banaania, niin tuskin vedät itse 5 banaania muutenkaan. Mutta siinä on ehkä se juttu, että se on. Mutta se kiertää, siinä on niin kuin enemmän sitä kaikkea. Se on hienoa, tiedätkö sä, että semmoinen menikin sitten. Se tulee olemaan varmaan Puolalan puistossa, ajattelin, että se olisi hieno mesta. Koska siinä on myös semmoista kallioaluetta. Siinä on kallio ja nurtsi, niin se otetaan, se varataan meille. Ja jos siellä nyt joku pari tyyppi on, ja kun mä menen sinne, niin menen itse vähän etuajassa, niin sitten, mä sanon heille, että tervetuloa UFO-miittiin ja katsotaan jääkö se vai lähteekö ne. Niin semmoista, jos siellä on muita. Mä vähän niin kuin visioin, että siellä saattaa olla pari. Mut joo, tällaisia ideoita ja tässä oli nämä paastot ja muut tarinat sitten ja no jos tykkäätte tämän vlogityylistä videoista, niin ehkä tein jonkinlaista tämmöistä vlogityylistä settiä enemmän, koska näihin oli kiva nyt starttailla. Oli kiva starttaa tämmöistä vlogijuttua, mitä mulla oli se 10-8 vuotta sitten tyyliin, niin oli paljon enemmän tämmöistä vlogijuttuja. Mä kuvasin mun päivää laivalla ja muuta, oli vähän niin kuin ehkä nollakin videoita, mutta oli myös sitä rappiotupe-videojuttua vähän niin kuin, että on siinäkin skenessä tavalla ollut. Mä en laske silti sitä rappiotupeeksi, että se ei ollut semmoista toksena tai ärvelytä liikaa, mutta no jokainen, oli se semmoista käännäimistä kuitenkin laivalla ja läpäheittoon, mutta se oli, niin, ne on mun muistoja. Ja en mä tiedä, saaks mun päivistä mitään mielenkiintoista vlogia, koska mä oon niin kuin istun koneella yleensä täällä vaan ja käyn kaupassa ja mutta ehkä mä voin kertoa jotain, mitä mä oon videolla nähnyt, niin kertoo niistä vähän niin kuin tässäkin on Terja Janssonin videosta kertoo nää muuta, niin tämmösiä. Hankkikaa ihmeessä toi Projekti Planeetta maakirja. Sopii aivan kaiken ikäisille. Laittaa ajattelemaan kyllä myös varmaan skeptikotkin. Siinä on aika lohdullinen, positiivinen sanoma. Et jos yhtään on sitä mieltä, että on asiat mennyt huonosti, niin kyllä asiat menee hyvänkin suuntaan. Ja jos kiinnostaa, miten Galaktinen Federaatio toimii tuolla avaruudessa, niin tuosta on hyvä paketti siihen. Täytyisi varmaan tehdä, tai mä teenkin tuosta Katin kanssa haastattelun, täytyy se päivä vielä miettiä. Mulla on 2 noita kirjoja, niin kuin varmaan taisin kertoakin tuossa aikaisemmin, niin toinen lähtee sitten. Tää ei lähde, koska tässä on tää kirjamerkki, mutta se toinen lähtee arvontaan. Ja mä teen Katinkaan jonkun haastattelun ja sit varmaan arvon siinä sitten, siinä videolla samalla sitten. Eli kansi katsoa se haastattelu, jos haluat tuon kirja. Koska se tulee, en osaa sanoa vielä, se tulee sitten kun se tulee. Täytyy varmaan tuossa auringonpimennyksen jälkeen joskus. Niin tosiaan, 8. päivä on auringonpimennys Amerikoissa. Niin silloin pidetään maailmanlaajuinen meditaatio. Se on kaikkialla samaan aikaan.
Suomen aikaa se on 21.18. Samalla hetkellä se on Amerikoissa, samalla hetkellä se on Meksikossa, samalla hetkellä se on joka puolella maapalloa. Mutta Suomen aikaa se on 21.18. Tiedätte aikaeron. Esimerkiksi Ruotsi on tunnin jäljessä vai edellä. Mutta eli jos siellä on 7 aikaa, niin aloitetaan 6 aikaa. Mutta kuitenkin samalla hetkellä, että unohtakaa se, mutta samalla hetkellä Suomen aikaa 21.18 tehdään meditaatio, koska auringon pimennys on energeettinen, hieno, hyvä portaali, mikä balansoi maapallon energioita ja sieltä tulee semmoista hienovarasta hyvää energiaa. Ja silloin kun samaan aikaan vielä meditoi, niin se energia vahvistuu. Ja tiedätte varmaan tuon Amerikan tilanteen, että siellä on aika lailla niin kuin asiat päin P-tä ja tai V-tä tai mitä tahansa K-ta tai Z-ta, mutta joka tapauksessa siellä on asiat todella huonosti. Ja se on kuitenkin semmoinen maa, mikä vaikuttaa aika paljon muihin maihin myös. Tehdään semmoinen yhteinen meditaatio, missä toivotaan sinne onnea ja menestystä presidentinvaaleihin, että ihmisten demokraattinen valinta onnistuu ja että siellä ei vaikuteta vaaleihin. Nyt on YouTube jo koittanut, ilmoittanut, että he tulevat estämään näkyvyyttä ja nostamaan näkyvyyttä enemmän tonne ja alas tänne. Ja no tiedätte, ketä ne nostaa, demokraatit näkyville ja republikaanit ei näy sitten. Eli tällaista, mutta siinä YouTube kaivaa vaan suotaan, jos se näin tekee, että rumpulet ja muut kasvaa sen, siinä sitä myötä varmaan aika paljon. Mutta joo, joka tapauksessa tehdään se meditaatio, että on se sitten Trump tai ketä tahansa, mutta me meritoidaan sinne korkeinta mahdollisinta parasta ehdokasta, mikä tulee muuttamaan sitä Amerikkaa positiiviseen suuntaan. Se on se juttu. Ja Amerikan valtiolle hyvää, positiivista, rauhallista energiaa. Samaan aikaan kun me tehdään se sitten ja me tehdään se massana täällä Suomessa, niin se tulee kyllä, se parantaa myös Suomen energioita. Koska sun energiat paranee, niin sun lähipiirissäkin on parempi olla, kun sun liitteellä on parempi olla. Näin yksinkertaisesti se on. Eli win-win situation. Se on semmoinen 20 minuutin meditaatio. Se pidetään silloin, mun kanavalla tulee sitten live siitä, niin meditoidaan sitten yhdessä. Ja sitten sen jälkeen voidaan jutella vähän fiiliksistä ja muuta ja tällaista. Eli semmoinen juttu. Ja mulla on näitä ollut näitä massameditaatioa aikaisemminkin ainakin 2 kertaa. Ja niissä on ollut aika hyvin porukkaa paikalla ja se on vaikuttanut isosti. Ja sitten kun muissa maissa on tehty myös. Ja ei tietysti mun kanavalla pelkästään, kyllä Suomessa muutkin olisit noita järjestänyt samoihin aikoihin. Ja kyllä mä voisin tässä ehdottaa myös, että vaikka Jyrki Pykäri vetäisi samaan aikaan sen meditaation. Ketkä tahansa haluaa, mitkä on niin senkisessä piirissä, niin kerätään nyt porukat kasaan ja mitä enemmän sitä parempi. Niin ja jotkut on sanoneet, että eihän se vaikuta mitään, no meditaatio, ei se vaikuta mitään. Sitä on tutkittu, että se vaikuttaa, että on saatu alueiden niin kuin rikollisuutta laskemaan ja muuta. Ja totta kai, jos sanotaan, että sulla on vaikka perheessä stressaava tilanne, että siellä vähän niin kuin lapset riitelee ja isällä äitillä on vähän stressiä ja muuta. Jos siellä vaikka isä meritoi ja saa itsellä rauhallisen olotilan, se on muita kohtaa vähän, se ei pärähdäkään heti asioista, niin totta kai se vaikuttaa siihen perheeseen. Siellä tulee vähän paremmat fiilikset sitten, edes 20%, 50% jotain, mutta se vaikuttaa. Jos se vaikuttaa siihen, niin sitten kun ne lapset menee kouluun ja ne on vähän renomaan päällä, niin sitten ne vaikuttaa niihin. Se on iso efekti. Se on iso efekti, että pelkästään yksi ihminen tekee, se vaikuttaa ehkä 10-100 ihmisiä, ehkä enemmänkin. Mieti sitten, kun moni tekee tätä, niin ihan paikallisesti myös se vaikuttaa todella isosti myös tähän Suomen tilanteessa. Ja meidän pitäisi ehkä tehdä tähän Suomen vede- ja pelko-juttuun niin myös oma meditaatio jossain vaiheessa. Massameditaatio, millä ohjataan hyvää energiaa eteenpäin. Mulla tuli muuten sähköpostiin todella kaunis viesti siitä, että yhdelle henkilölle tuli, oliko se 26€ mätkyjä verohallinnolta. Niin hän oli sitten
lähettänyt sen verotiedotteen sinne tai jonkun kuitin tai mikä onkaan, niin oli kirjoittanut se, että verohallinto lapsille. Hän oli siunannut sen kuitin, että tämä raha kiertää, se menee lapsille, lapsiperheille. Näin se menee. Jos sä siunaat ja uskot siihen, niin se menee juuri näin. Ja hän ehdotti sitä, että jos useampi ihminen tekisi tätä, ne siunaisi niiden rahat ja kuitit ja muut, niin mikä vaikutus sillä? Se olisi todella iso vaikutus. Mitäköhän oli leikkaukselle tapahtuisi sitten? Jos Suomessa vaikka 2000 ihmistä meditoisi joka syvää energiaa ja siunaisi kaikki rahansa, mitä on itsellään. Kaikki kuitit, kaikki mitä tahansa, niin jos menee verohallintoon, niin siunaisi, että ne menee oikein, että ne ei mene korruptioon, ne menee hyvin juttuihin. Varmasti rupesi tulemaan paljon muutoksia. Koska me ollaan se, meidän energia on paljon vahvempi, mitä me tiedetäänkään. Meidän energia on todella voimakas. Me ollaan kaikki luojia. Sanan varsinaisessa merkityksessä. Me voidaan luoda asioita. Me voidaan loitsia asioita. Me voidaan manifestoida asioita. Me voidaan tehdä asioita, me voidaan rakentaa, me voidaan kirjoittaa, me voidaan laulaa. Me voidaan vaikuttaa meidän ympäristöön monilla tavalla. Pelkästään meditointi se, että sä et tee mitään, silläkin on todella iso vaikutus. Varsinkin tässä stressantuneessa yhteiskunnassa. Sehän olisi muuten hienoa, että ennen töihin menoa, niin vaikka 20 minuuttia meditoisit. Ja lähettäisit hyvää energiaa siellä. Siunaisit sen työpaikan ennen kuin sä menet sinne. Ja siunaisit itsesi. Saattaisi ne työpäivät ehkä vähän muuttua. Tämmöiset tähän loppuun. Kiitos, että katsoitte. Tämä paastosarja loppuu tähän. Lyhyt ja kaunis. Energeettinen ja mukava. Vaikka itse sanon, mitä mieltä te olette. Tilatkaa kanava, jos haluatte henkistä kontenttia, avaruussettiä ja tällaista. Niitä aika paljon mun kanavalla. Ja jos innostatte todella paljon, niin sinnehän voi mennä katselemaan, mitä kaikkea sieltä löytyy. Ja odotuksesta löytyy mun vanhan kanavan videot, mikä se vanha kanava poistettiin aikoinaan YouTubesta. Niin mä oon tehnyt jostain 2012 asti videoita. Mut joo, niin sieltä löytyy niitä vanhoja. Siellä on kaikenlaista. K-jutuista tuli myös puhuttu aikoinaan paljon varoiteltua niistä, mutta ei mennä niihin. Mut joo. Kiitos teille, ottava mahtavia. Suomen Galaktisen Liitolle saa myös lahjoittaa, jos kiinnostaa tukea näitä avaruusjuttuja. Videoilla on siihen tilinumero. Niin voidaan järjestää enemmän tapahtumia ja muuta. Tuo tapahtuma, mikä tulee tässä keväällä kesällä, tulee tosiaan olla ilmainen kaikille vapaa pääsy, ketä nämä jutut kiinnostaa. Niin sinne vaan sitten, skeptikokki voi tulla kuuntelemaan, että katsella, että mikä fiilis täällä nyt on, täällä höhrät selittelee, kaikilla on kokemuksia, onkohan noin omasta päästä keksynyt ja kertoilee niitä toisilleen, mikä motiivi siinä olisi. Porukka kerääntyy yhteen, mitkä on kokenut juttuja ja kertoo toisilleen. Onko se silleen, että täällä nyt 100 ihmistä on valehdellut kaikki juttuja jonnekin ja sitten kun ne kokoontuu, niin ne tulee valehtelee toisilleen. Se on aika hassu juttu. Ja sitten kaikki uskoo toistensa jutut vielä, vaikka ne on itse valehtelijoita. Ei tässä ole mitään logiikkaa mun mielestä. Ja monesti noissa miiteissä, niin siellä on ihmisiä, mitkä on kokenut juttuja. Mulle on paljon kerrottu juttuja, ja tuossa Sufomin kokoisessakin, niin kuulin juttuja ihmisiltä, mitkä ei ole kertonut niistä kenellekään. Tai on ehkä vähän jollekin avannut, ja sitten on tullut sitä häpeätä ja nauroolosuutta tällaista. Että nyt on psykoosipotilassa tällaista tässä. Että se pitäisi loppua. Se pitäisi loppua, kyllä, saman tien. Jos jollain on joku kokemus, mutta se pystyy normaalisti toimimaan tässä yhteiskunnassa, ei se ole mikään hullu. Ja jos sen kokemuksen kautta on tullut stressiä tai pelkotiloja, niin sitten niitä pitäisi käydä läpi ja tälleen. Se ei tarkoita, että hän olisi niinku keksinyt ne jutut tai jotenkin hallusinoinut. Jännästi, että kaikki hallusinoivat niinku samannäköisiä tyyppejä, niitä harvoita pieniä, isopäisiä ja tämmöisiä.
Jännä, että porukka hallusinoi samoja, koska silloin kun sä vaikka välit jotkut tripit ja hallusinoit, niin sähän näet kaikenlaisia, jotkut näkee jotain fraktaalimuotoja, jotkut näkee eri värejä, jotkut näkee eri juttuja, jotkut eri maailmoissa. Ihan niin kuin eri juttuja sieltä. Kyllä se on ihan todellista, mitä ihmiset kokee. Ja älkää pelätkö liikaa niitä, ne, on niin kuin, ne kuuluu asiaan myös. Ja siellä on paljon positiivista, on paljon positiivisia lajeja. Noin harmat on vähän tunteettomia, mutta niilläkin on sitten tehtävänsä niin kuin herättää se laji uudelleen. Ne haluaa sen niin kuin sielunsa takaisin, ne haluaa ne tunteet takaisin, mitä niillä ei ole enää. Ne haluaa ne takaisin, sen takia niillä on se hybridilapsiprojekti. Et heidän laji on kuoleva laji, se ei pysty enää pysyä elossa ja heillä on mennyt tänne tunteet, niin se regressoitunut laji on kuolemassa, niin he haluaa pitää sen elossa ja se onnistuu sillä hybridiprojektilla. Ja on ollut ilo olla siinä mukana. Auttaa siinä. Se on yksi mun tehtävä. Ja on ilo nostaa näitä maapalloenergioita täällä teidän kanssanne. Tällainen. Se on jännä, että mulla on vähän tyylirtää, että mä oon lopettavassa video, mutta sitten mä jatkan kuitenkin eteenpäin. Mut kiitos teille. Videolla on kaikki mielenkiintoisia linkkejä. Teitä löytyy myös koruja. Ostakaa joku nyt niitä koruja. Ei oikeasti, jos ne on teidän mielestä tiedon, niin ostakaa, jos rahat riittää. Niitä mä tuun tekemään lisää kyllä vielä. Mä oon tilannut ihan vitsisti kaikki kiviä ja juttuja, mitä siihen päähän tulee ja kaikkea. Ja niitä on mennyt rahaa todella paljon sinne. Mutta kyllä mä ne tienaan sitten ainakin tänä vuonna takaisin, että jos ei muuta. Ehkä toivottavasti nopeasti, mutta... Ja mihin ne rahat menee? Suomen Galaktisen liiton tiilille, Suomen Galaktisen liiton toimintaan. Tällaista. Nähdään tulevilla videolla. Se on Vespa. Morjes. Saa jakaa videot. No niin, joko supo saisi skannattua mun kasvot.